Moi. Toivottavasti joulu meni mukavasti. Eräät Helsingin yliopiston vasemmisto-opiskelijat ovat vaatineet, että yliopiston pitäisi asettua Lähi-idän kriisissä selvästi palestiinalaisten puolelle, koska yliopisto on Venäjän hyökkäyksessä Ukrainaan asettunut yksiselitteisesti Ukrainan puolelle ja osoittanut solidaarisuutta Ukrainalle ja ukrainalaisille. Eivätkö nämä vaatijat, nämä vasemmisto-opiskelijat, nämä järjen jättiläiset, eivätkö ne ymmärrä, miten ontuva tämä heidän rinnastuksensa on? Nimittäin Venäjä hyökkäsi raakalaismaisesti, rikollisesti Ukrainan kimppuun ilman mitään provosointia ja ilman, että olisi millään tavoin kyse Venäjän turvallisuudesta. Sota jatkuu ja viime yönäkin Venäjä julmasti pommitti siviilejä Ukrainassa. Entä sitten Gaasassa? Onko Israelin hyökkäys Gaasaan tapahtunut ilman provokaatiota, Hamasin hyökkäys noin 3 kuukautta sitten? Onko se tapahtunut ilman, että siinä olisi kyse Israelin turvallisuudesta? No ei todellakaan ole. Yleensä kansainvälisissä kriiseissä tilanne ei ole mustavalkoinen. Mutta tässä Venäjä-Ukraina-tilanteessa se on mustavalkoinen. Venäjä on hyökkääjä, Ukraina on sodan viaton osapuoli. Sen sijaan Israel-Palestiina-konfliktissa ei ole mitään mustavalkoista tilannetta. Päinvastoin, vuosikymmenten kuluessa lukuisat puolueettomuuteen pyrkivät asiantuntijat, järjestöt ovat olleet täysin erimielisiä tämän konfliktin juurisyistä ja tämän konfliktin eri tapahtumista. Se on kuitenkin täysin selvää, että oltiin mitä mieltä tahansa siitä, kuka teki väärin vuonna 1947, kuka vuonna 1967, kuka vuonna 1973 ja niin edelleen. Niin se on kuitenkin täysin selvää, että se katastrofi, se siviilien kuolema, se kärsimys, jota me tänä päivänä näemme Gaasassa, kun Israel pommittaa, sitä ei nyt tapahtuisi, ellei Hamas olisi provosoinut tätä Israelin vastaiskua hyökkäämällä israelaisia siviilejä vastaan noin 3 kuukautta sitten. Hamas on siis ensisijainen syyllinen siihen, mitä me nyt edessämme joudumme näkemään. Toinen asia on se, että totta kai kannatan humanitaarisen avun tehokasta perille pääsyä Gaasaan. Totta kai kannatan humanitaarisia taukoja. Totta kai olen sitä mieltä, että Israelin pitää tehdä enemmän pyrkiessään välttämään siviiliuhreja. Viime BenTV:ssä sanoin, että sosiaaliturvan säästöjä tehdään yhtäältä ihan säästöinä valtion menoissa, mutta toisaalta esimerkiksi työttömyysturvaan tehdään säästöjä, jotta pienipalkkainenkin työ olisi kannattavampaa kuin sosiaaliturva. Ja tätä kuvasin sanomalla, että sosiaaliturvan lähtölavaa on laskettava. Nyt minulla on sanottu, ja ihan ymmärrettävästi, että entäs ne työttömät, jotka huolimatta työttömyysturvan säästöistä eivät kuitenkaan työllisty. Ja näitä ihmisiä on tietysti paljon monistakin eri syistä ja myös siksi, että nyt on huono suhdannetilanne, eli avoimia työpaikkoja vähemmän. Sehän on ihan totta, että jos ihminen ei työllisty, vaikka työttömyysturvaa porrastetaan, niin hänen kohdallaan se on pelkästään säästö, joka tietysti vaikuttaa kielteisesti hänen toimeentulonsa. Mutta näille kriitikoille sanon, minkälainen olisi sellainen kannustava työttömyysturvan leikkaus, siis työhön kannustava, joka toimisi siten, että ellei ihminen työllistykään, vaikkapa 3 kuukaudessa, niin sitten hän saisi takaisin sen paremman työttömyysturvan ja ehkäpä vielä taannehtavasti myös niiden 3 kuukauden ajalta. Miten luulette sellaisen järjestelmän kannustavan ihmisiä ottamaan vastaan pienipalkkaista työtä? Miettikääpä sitä. Viime BenTV:ssä sanoin myös, että kun nyt haetaan uusia julkisen talouden tasapainotustoimia, niin myös veroja on kiristettävä. Mutta mitä veroja? No ei ainakaan työnteon ja yrittäjyyden veroja, koska työnteon ja yrittäjyyden varaan rakentuu koko meidän hyvinvointiyhteiskunta.
Tällä tarkoitan sitä, että kaikki julkiset palvelut, kaikki tulonsiirrot, koko sosiaaliturva viime kädessä rahoitetaan työnteolla ja yrittäjyydellä, ja siksi tähän kohdistuvia veroja ei pidä kiristää, koska ne tietysti osaltaan sitten kahlitsevat työntekoa ja yrittäjyyttä. Kiristykset on haettava kulutuksen puolelta, haittojen puolelta, niin kuin tupakka ja niin edelleen. Nyt on julkisuudessa ollut yksittäisiä hyvätuloisia ihmisiä, jotka ovat sanoneet, että kyllä heidän työtulojen, ansiotulojen verotusta saa kiristää. No varmasti saa, ja näitä ihmisiä on tietysti paljon. Mutta kun me mietimme koko kansantasolla, puhutaan miljoonista suomalaista, niin luuleeko joku, ettei sillä, millä tasolla on työnteon ja yrittäjyyden verotus, ettei sillä olisi vaikutusta siihen, kuinka innokkaita ihmiset ovat tekemään lisää töitä, hankkimaan lisää tuloja. Mehän opiskelemme, jotta saisimme tutkinnon ja parempia töitä, jos on paremmat tulot. Me teemme ahkerasti töitä, jotta ura edistyisi, jotta saamme vastuullisempia tehtäviä, joissa on paremmat tulot. Se, että näillä taloudellisilla kannustimilla on merkitystä ihmisten työntekoja, että ne on ihmisille tärkeitä, näkyy vaikkapa siitä, että maassa ei ole varmaan yhtään etujärjestöä, ei palkansaajärjestöä, ei yrittäjärjestöä, ei mitään muutakaan etujärjestöä, joka ei ajaisi omille jäsenilleen parempia tuloja. Ja sitten loppukevennys. Hesari kertoi 21. päivä tätä kuuta, että Otaniemessä yhdessä ravintolatilassa oli vessojen ovissa tällaiset, niitä sanottiin munakoiso- ja persikka-emojit. Siis kuva munakoisosta toisessa ja kuva persikasta toisessa vessan ovessa. No mitä siitä seurasi? No siitä seurasi se, että jotkut pitivät niitä syrjivinä, etenkin sukupuolivähemmistöjä kohtaan. Ja mitä sanoo vastuuhenkilö Elias Keskinisula? Hän sanoo, että näihin vessojen merkintöihin aiotaan nyt puuttua. Hänen mukaansa, suora sitaatti, TFN tavoitteena on, että osakunnan tilat olisivat mahdollisimman inklusiivisia, eikä niitä koettaisi ongelmallisiksi tai syrjiviksi. Ja hänen mukaansa vessakeskustelu, taas suora sitaatti, on hyvä esimerkki asiasta, joka voi jäädä herkästi huomaamatta, ellei joku rohkene puuttua siihen. Sitaattikin. No onpas hyvä juttu, että siellä oli rohkeita, jotka puuttuivat tämmöiseen syrjivään juttuun. Oikein hyvää uutta vuotta teille kaikille. Toivottavasti on mukava vuosi 2024. Moi!